We are in a hurry to save the planet. Mä oon 10 vuotta yrittänyt Euroopassa saada tätä läpi. Ja sit kun mä menen tonne, niin kestää kuukauden ja panee ensimmäisen käyntiin. Tähän tulisi noin 20 000 ihmisen kaupunki, 10 innovaatiokeskusta, joissa kehitettäisiin puhdasta tekniikkaa. Tuntuu äärettömän pahalta ja ilmeisesti sille ei oikein voi tehdä mitään. Are you understand? No. 我就这样强调，拯救地球，拯救人类。所以我后面这两句话，大家说的太满了，不是大家，大概有两三个人跟我说过这个话。